Kurssittamista varmaan parasta on se, että löytää tosi paljon yhteisiä kavereita ja saa olla enemmän oma itteensä. Siinä, että ei oo suittia, on hyvä puoli, että voi niinku hoitaa kavereiden asioita, eli olla handlerina. Jos ne ei niinku näe tarpeeksi eteensä tai niillä on tavaraa kannettavana, itse voi ottaa ne kattoon ja auttaa kavereita. Suittamisessa on kivaa, kun saa jahduttaa kaikkia. Suittamisessa positiivisuuspuoli on, kun voi olla eri-ikäisiä kavereita ja saa pitää hauskaa. Positiivista on suittamisessa se, että kaikki ne, jotka tulee halamaan, sanoo, että onko toi hieno vai... Sitä voi myös sanoa se kohteliaasti, että toi ei ole hieno, mutta sitten se ymmärtää, että on jotain korjattavaa. Ja siinä on se hyvä puoli, että kun se on jotain korjattavaa, niin sitten on korjannut sen, niin sitten se on tosi hyvä. Kursuttamisessa on hyvä se, että saa uusia kavereita. On paljon kauppoja. Suittamisessa on hyvä itsensä ilmaisu. Ystävien tapaaminen, jos sä voit matkustella ympäri maan. Yleensä se, että sä tuotat itsellesi ja muille iloa. Plussa on, että saa tavata uusia ihania turrikavereita. Siis se on kiva olla tällaisissa tapahtumissa ja sitten liiteissä. Tulee haasteita, jos tekee tämmöteenpään, kun pitää saada kaikki turrikavereita. Suittaamisessa varmaan niitä huonoja puolia on se, jos ei näe kunnolla tai on karvaa suussa tai silmässä. Suittaamisessa on se ei ole hauskaa suittaamisessa, jossa häntä menee aina väärinpäin. Siinä on se, että kun on kesä ja sitten tulee suittiseen, ja sitten on tosi kuuma. Suittamisen huonoin puoli on se, että voi tulla ihan sairaan kuuma. Suittamisessa on huono se, että tulee helpommin kuuma ja mahdollisesti nestehukka, jos siellä saa nesteyttää itsensä. Ja se, ettei näe tosiaan kunnolla. Miinuksia on ehkä, jos jotkut tyypit haukkuu tai jotain. Suittamisessa huono on se, jos liikkuu kaveriporukassa, joilla kaikilla on suitit paitsi itsellä. Video pyörii nyt ja nyt voit vastata sitten, että mitä positiivista näet kursuittamisessa tai mitä siinä on. No varmaan se kursuittamisessa on parasta se, kun on yhteisiä kavereita löytyy ja pystyy jakamaan samaa. Olipa paska! Niin huono! Uudelleen. Näin nyt videokuva. Noin. Plussa suittamisessa on se, että siinä näkee, että kuinka hyvin on, se on tehty, se saa hyviä hyviä Mä voin ottaa se alustakin, jos haluat. Ai nyt vai? Niin.